Jos joku sitä ei ole vielä keksinyt, niin minä asun Turussa. Ja yksi suurimmista puheenaiheista Turun seudulla viime aikoina on ollut raideliikenne. On puhuttu raitiotien liikenteen palauttamisesta Turun seudulle, on puhuttu tunnin josta Helsinkiin, ja ehkä viimeisimpänä puheenaiheeksi on noussut lähijunaliikenteen palauttaminen. Lähijunaliikenne toisi mahdollisesti liikennettä joillekin Turun seudulla käytöstä poistuneille asemille ja seisakkeille. Mutta missä nämä vanhat asemat ovat ja miltä ne näyttävät nykyään? Lähdetään liikkeelle Helsinkiin suuntaan kulkevasta rantaradasta. Tämän varrella sijaitsevat kaikki 3 Turun nykyistä rautatieasemaa. Turun satama, Turun päärautatieasema ja Kupittaan asema, joskin jälkimmäinen on siirtynyt hieman alkuperäisestä sijainnistaan. Täältä eteenpäin lähtiessä seuraavat pysäkit ovat Lausteen seisake, Parissuon seisake ja Littoisten rautatieasema. Täältä löytyy myös muistolaatta Leinenille, joka piipahti asemalla vuonna 1907. Seuraavaksi matka jatkuu Nunnan, Uiton ja Rungon seisakkeiden kautta Piikkiön rautatieasemalle. Tämän jälkeen käymme vielä Makarlassa, Villisissä, Kauhaisilla ja Toikkalassa, kunnes saavumme Paimion rautatieasemalle. Kuten tästä pienestä matkasta jo huomata saattaa, vanhoista seisakkeista ei Turun seudulla ole juuri enää mitään jäljellä. Myös monet vanhoista asemarakennuksista on jo myyty yksityisomistukseen, kuten tämä Paimion asema. Kuitenkin lähijunaliikennettä on tällä radalla kokeiltu jo kertaalleen. Elokuusta 1986 elokuuhun 1987 lähijunat kulkivat Piikkiön asemalta Parissuon ja Lausteen seisakkeiden sekä Kupittaan ja Turun asemien kautta Pernon telakalle. Kuitenkaan tämä kokeilu ei osoittautunut kannattavaksi, osittain ehkä telakan talousvaikeuksien vuoksi. Lähdetään seuraavaksi kohti Tamperetta. Turusta liikkeelle lähdettäessä pysähdytään ensin Alfan pysäkillä lähellä Koroisia ja sitten Räntämäen rautatieasemalla, joka oikeastaan lähempänä Kärsämäkeä. Sieltä matka jatkuu Sarramäen, Pajun ja Maarian kautta Rauhankylään ja Lietoon. Tai siis Liedon Asemankylään, Liedon keskustaan on tältä matkaa noin 8 kilometriä. Täältä matka jatkuu Maaniittun, Käyrän ja Karvisen seisakkeille, joskin jälkimmäinen ei myöskään ole lähelläkään Karvisen kylää, kunnes tämänkertainen pääteasema saavutetaan Aurassa. Suunnataan seuraavaksi Turusta kohti länttä, jossa ensin eteen tulevat Pahaniemen ja Jyrkkälän seisakkeet, kunnes rata haarautuu juuri ennen Turkuhallin seisaketta, joka jää sivuraiteen puolelle. Me jatkamme kuitenkin päärataa pitkin kohti pohjoista ja pysähdymme Ihalan, Nesteen ja Kerrolan seisakkeelle ennen kuin saavumme Raision asemalle. Tässä raide haarautuu jälleen. Jos lähdemme ensin kohti Naantalia, niin edessä ovat pysähdykset Paikkarissa, Tammistossa ja Luolassa, kunnes saavumme Naantalin asemalle. Haararata ei täältä matkustaja myös Naantalin satamaan asti. Jos puolesta jatkamme Raisiosta kohti Uuttakaupunkia, niin pääsemme katsomaan seisakkeita Vatselassa, Miekälässä, Piuhassa, Jonkkusilla ja Kankaisilla, no ainakin tämän aidan läpi, kunnes saavumme Maskun asemalle. Täältä matka jatkuisi Nousiaisten ja Mynämäen kautta Uuteenkaupunkiin, mutta jätämme matkan tällä kertaa tähän. Uudenkaupungin radalla henkilöliikenne loppui vuonna 1993 ja Naantalin radalla vuonna 1990. Tämän jälkeen liikenteessä on ollut kuitenkin satunnaisia henkilöjunia. 1990-luvun lopulla Naantaliin kulki kesäisin niin sanottuja muumijunia, jotka toivat turisteja muumimaailmaan. Turkuhallin seisakkeelle on puolestaan saapunut tilausajolla
muun muassa jääkiekkofaneja, ja Turusta uuteen kaupunkiin kulkee ajoittain museovuoroja, jotka pysähtyvät myös väliasemilla. Jotkut näistä vanhoista pysäkeistä saattavat kuitenkin herätä pian henkiin uudestaan. Turun seudun kunnat, kansanedustajat ja yksityiset toimijat ovat ryhtyneet tukemaan lähijunien tuomista takaisin Turkuun. Eduskuntapuolueen Vihreät onkin myös jo esittänyt oman ehdotuksensa Turun seudun lähijunaliikenteen toteuttamisesta ja sen asemista. Rohkeimmat ovat myös toivoneet, että raiteilta jatkettaisiin niin sanotulla Urpo-radalla Uudestakaupungista Raumalle ja jopa Poriin saakka. Tämä loisi suoran henkilöjunayhteyden ensimmäistä kertaa Varsinais-Suomesta suoraan Satakuntaan. Ehkä siis Turussa pääsee pian uudestaan paikkojen kyytiin asemilta, jotka olivat jo kerran kadonneet.